Töölössä. Asunto silloin kun me ostettiin se, niin se oli täysin remontoitavassa kunnossa ja se on tiloiltaan ja toiminnoiltaan vanhanaikainen. Ja sen lisäksi se on myös huonossa kunnossa. Nyt siinä sitten seuraavaksi vuorossa kylpyhuoneet ja muuttamiset kodinhoitotilat. Asunnossa oli keittokomero, joka me sitten siirrettiin pois ja tehtiin keittiö. Ja keittokomeron tilalle olisi tarkoitus saada nyt sitten joku hyötykäyttö. Ja siihen me ollaan ajateltu tämmöistä vaatehuoltokodinhoitotilaa. Onko noin hyvä? Eli mitkä oli nyt ne paikat, mitä kipeimmin tarvii apua? Elikkä tässä on tää eteinen. Tällä puolella on vanha keittokomero, josta tulee kodinhoitotila. Joo. Ja sitten tällä puolella on WC ja suihku. Okei. Aika kivasti kaikki tässä samassa. Niin onkin. Eikö se ole? On. Sen verran me ollaan ehditty tehdä, että me ollaan ehditty purkaa. Okei. No, se on ihan hyvä. Se auttaa meitä. Joo. Kun mä ensimmäiseksi astuin Maaretin asuntoon ja itse asiassa eteiseen, niin tuntui, että olisi tullut itse työmaalle. Tämä koko tila näytti tosi keskeneräiselle ja siellä oli aloiteltu asioita ja sitten oli jätetty vähän sinne tänne roikkumaan. No mut hei, jos sä puhut kodinhoitotilasta, niin se on varmaan myös säilytyksen suhteen jotain toiveita. On joo, elikkä liinavaatteet ainakin on sellainen, mielellään vähän urheiluvaatteita ja tavaroita. Ja sen lisäksi tietysti vähän näitä kodin siivousvälineitä voisi siellä säilyttää. Ja mahdollisesti, jos sinne mahtuu vielä sitten jotain talvitakkia ja kaminetta, niin nekin olisi sitten vielä ekstra. Tilat oli aika pieniä ja toiveet oli aika suuria. On varmaan aika haasteellista saada niitä asioita mahtumaan noihin neliöihin. Vähän Ja korkeutta, mitä voi käyttää. Niin, mä just mietin ihan samaa. Mites toi vesipiste? Nyt kun teillä on kylppäri kuitenkin erikseen, niin olisiko sellainen asia, että se olisi hyvä olla myös täällä? mun mielestä olisi hyvä olla. Elikkä sitten ainakin pääsee ne kädet pesemään. Niinpä. Mä uskoisin, että haastavin tila